No niin, terve. Me ollaan nyt Sata Motorsissa tekemässä yrityshaastattelua, niin aloitetaan siitä, että kuka olette ja mistä tulet? No, mä olen Kari Korjansalo ja tulen Kankaanpään Venesjärveltä. Selvä. Koska perustit yrityksen? No, tämä yritys on varsinaisesti perustettu 90-luvun lopulla. Ja silloin mulla oli yrityksessä itsellä kumppani vielä, mutta nyt sitten 2000 vuonna kumppanuus päättyi ja tästä tehtiin diffuusio. Ja diffuusion kautta tuli 2 uutta firmaa ja mä pyöritän tätä toista firmaa. Okei. Mistä ajatus yrittämiseen lähti? No, alun perin ajatus yrittämiseen lähti siitä, että haluttiin eroon kuumaa höyryä niskaan puhaltavasta johtajasta. Kuviteltiin, että tämä yrittäjyys tapaa tietyn määrän itsenäisyyttä, jolloin ei tarvitse olla niin kuin kenestäkään riippuvainen. Selvä. Mikä oli kantava, mikä oli liikeidea, kun lähdit perustamaan yritystä? No, alun perinhän tämä yritys perustettiin palvelemaan suomalaista kenkäteollisuutta lähinnä kone- ja laitetoimitusten osalta. Jonkin verran käytiin aluksi myöskin kauppaa raaka-aineilla ja materiaalilla, jotka itse tuotiin niin kuin maahantuontina lähinnä Italiasta ja Saksasta. Mutta sitten kun tämä kenkäteollisuus 2000-luvun puolessavälissä kuihtui Suomesta, niin pakko oli keksiä jotain uutta tekemistä. Ja sitten siellä uusi tekeminen oli se, että harrastuksesta tehtiin työ. Että harrastettiin silloin moottorikelkkailua ja moottoripyöräilyä ja kaikkea muuta moottoriurheilua. Niin sitten perustettiin tämmöinen liike, jonka sitten hankittiin myyntiin, vähittäismyyntiin, niin kuin mopoja, moottoripyöriä ja mönkijöitä. Selvä. Mikä on teidän kohderyhmä? No, kohderyhmä, millä on periaatteessa kaikki suomalaiset. Selvä. Millä alueella tämä yritys toimii? Tämä yrityshän sijaitsee Pohjois-Satakunnassa, mutta alue, jossa lähinnä niin tämän liikkeen asiakkaat käy, niin tulee Pohjois-Satakunnasta, Satakunnasta, sitten Pirkanmaalta ja jonkin verran myös Etelä-Pohjanmaalta. Mutta sen lisäksi, kun tämä toiminta luonne on muuttunut, on ruvettu myöskin tekemään nettikauppaa, niin nettikaupan asiakkaat tulee koko Suomesta. Selvä. Paljonko teillä on tällä hetkellä työntekijöitä? 4 työntekijää. Selvä. Mikä on henkilökohtainen tausta ja että mikä on koulutus ja työhistoria? No, koulutushan on aikoinaan 80-luvulla valmistunut ylioppilasmerkonomiksi ja sen jälkeen työelämään ja ollut osastopäällikkönä kahdessakin eri firmassa, joista on tullut sitten niin kuin vankka kokemus tähän, niin kuin sanotaan, yritystoimintaan. Okei. Ja millainen tämän yrityksen alkutaival oli? No, tämähän oli sillä tavalla, että itsellä oli silloin iso musta Mersu ja se iso musta Mersu myytiin ja sillä hankittiin niin kuin mopot ja moottoripyörät ja mönkijät varastoon. Okei. Ja sitten miltä tulevaisuuden näkymät näyttää? No, tulevaisuuden näkymät on tällä alalla kuitenkin heikot johtuen siitä, että valtiovalta, lähinnä verottaja ynnä kaikki muu sidosryhmät muuttaa kaiken aikaa. Lait vaikeentuu, yrittäjälle laitetaan lisää niin kuin vastuita. Ja esimerkiksi niin kuin tällä alalla on semmoinen tilanne käynyt, että tuo ajokorttiuudistus on tehnyt tästä alasta ihan toisenlaisen kuin tämä oli vielä 1 tai 2 vuotta sitten. Koska nythän jos esimerkiksi mopokortin ajaa, niin mopokortti maksaa 800 €. Sen jälkeen sillä mopokortilla ei saa ajaa mitään muuta kuin mopoa, sillä ei voi ajaa traktoria, sillä ei voi ajaa vaihteetonta mopoa. Sen jälkeen pitää, jos haluaa jatkaa sitä kaksipyöräharrastusta, niin pitää ehdottomasti hankkia kevyt moottoripyöräkortti. Kevyt moottoripyöräkortti maksaa 1000 €. Sen kevyt moottoripyöräkortti ei enää muutu automaattisesti semmoinen niin sanottuun 25 kilowattiseksi kortiksi, vaan se 25 kilowattinen korttikin pitää ajaa. Sen jälkeen pitää ajaa täystehoisen pyörän kortti, joka taas maksaa sen 200 000. Näistä jokainen kortti maksaa yli 1000 €, kaikki ne kustannuksineen. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että aikaisemmin 40-vuotias kaveri, kun tuli kauppaan, niin hän voi mennä tuohon pyörän viereen ja sanoa, että hän ostaa tämän pyörän.
Nyt tämän saman kaverin, jos on 39 vuotta, niin sen pitää mennä autokouluun, hankkia se ajokortti ja sen jälkeen tulla hankkia se moottoripyörä. Ja sitten elämäntilanteet nykyään muuttuu niin nopeasti, että se saattaa olla jo myöhäistä sitten syksyllä, kun sen kortin saa. Sitten ei enää se moottoripyörä kiinnostakaan, vaan saattaa olla tullut muita mielenkiinnon kohteita siihen tilanteeseen. Eli jos nykyään on moottoripyöräkortti ja autokortti jollain 25-vuotiaalla henkilöllä, niin hän on joutunut siihen kuluttaa 4500 € rahaa ennen kuin pääsee ajaa näitä. Aikoinaan, kun mä olen ajanut ajokortin, se ajokortti maksoi 700 markkaa ja sillä on saanut ajaa kuorma-autosta lähtien kaikkia vehkeitä. Niin melkoinen muutos on tapahtunut sinä aikana ja tämä suurin muutos on tapahtunut viime vuoden aikana. Mitä niinku tulevaisuuden, kun on noita haasteita noin paljon, niin miten, onko niinku tarkoitus kehittää yritystä vai jatkaa tällä samalla linjalla? Onko mitään suunnitelmia tulevaisuuden varalle? No tämä on nyt sitten lähinnä tulevaisuuden vara on se, että koitetaan pysyä hengissä. Tulevaisuuden suunnitelma on se, että yritetään pysyä hengissä ja sitten mikäli tarvii, niin sitten siirrytään toimiin jonkun omakotitalon kivijalkaan. Eli kustannukset tämmöisestä liikehuoneistosta ja kaikesta muusta pyritään pääseen siinä vaiheessa eroon ja sitten niin pienemmillä kustannuksilla mennään eteenpäin. Okei, sitten viimeisenä kysymyksenä, mitä vinkkejä ja neuvoja antaisit semmoiselle ihmiselle, joka haaveilee yrittäjän ammatista? Harkitkaa tarkkaan. Okei, ei mitään, kiitoksia. Kiitos.